Stitch löytää jonkun munan, jonka mä jotenkin onnistun missaamaan. Shellow. You've been doing great so far. Why did... Miksi et ottaisi lisää siemeniä? No miksikä se ei? Mä niin rakastan siemeni. Hups! Annaks sä mulle toisen? If you get stuck... If you get stuck, mä heitän ton siemenen tonne alas. No. You've been doing great so far. Anna mulle ne saatanan siemenet. If you get you stuck, mä vaan viskaan ton yhden siemenen tonne alas sillä. Ei mulla mitään aikomusta tehdä tätä tehtävää oikein. Mä vaan trollaan sua jätkä. Heitetään toi tonne. Se. Toivottavasti se ei taas lentänyt reunan yli. Noni. Osuisko se? Osuis! Oi! Kori. Tai maali. Aivan sama. Sekin osusin. Oi oi. Joskus ne osuu, joskus ei. Noni. Pikkutarkkoja. Ja nyt tehdään tää heti alkuun. Tästä pulmasta tarvitsee 3 sientä, joten mä otan tän aurinkokukan. Piskaan sen ton sienen paikalle. Ja otan tän mukaani. Muistan kun mä olin kakara, niin mä pähkäilin tätä tuntikausia, kun mä en tajunnut että miten yhdellä aurinkokukalla ja 2 sienellä pääsee... Pääsee tästä, kun noin 2 välimatkaa on niin kamalan pitkiä. Ja tää yksi on... Että nää 2 on korotettuja. Mut sit mä hoksasin, ettei piru vie tästä tee 3 sientä, niinku tossa edellisessäkin. Joo, mä olin tyhmä lapsi. Hiljaa. Juu, tosiaan, niin niistä tulevista peleistä. Silloin joskus, kun mä aloitin näiden tekemisen, niin... Mä sanoin, että Beyond Good and Evil olisi hyvä, mutta kun mä en oikein päässyt siihen pelin sisälle, se ei vaan ole niinku mun juttu, niin mä oon vähän aikaa sitä pelannut ja innostus meni heti. Se ei vaan jotenkin nappaa. Ehkä mä nyt päätin, että se on nyt pois listasta kokonaan. Jack and Dexteria olisi tosi kiva pelata, tyyliin vaikka 2, mutta ne on niin kamala vaikeita paikoitellen. Mutta voishan niitä kokeilla, jos sais emun toimimaan, tai sitten sais ne piuhat tohon PlayStation 2. At last, I found the Legendary Golden Goose! No muuten ikinä nähnyt, että hanhenmunasta tulee lohikäärme. Chuck, jonka nimi on Chuck Norris! Oh yeah! That's the ugliest goose I've ever seen. Sä olet rummin... Ootas, en mä sitten mikä sä olet. Bubblehead! No niin, elikkä siis... Mitä mun oli sanomassa? Niistä tulevista peleistä. Jack and Dexter... Jack and Dexter 3:sta... Vois pelata myös. Mutta kuten mä sanoin... Mä rakastan kaikki... Hei, tonne on tullut uusi siemen! Miksi?! Okei, okay, ihan sama. Mä rakastan kaikkia Jack and Dextereitä. X:ää mä en oo pelannut kauheesti. Ja sitten toi kadonnut maailma on aika sillai whatever, se on mulla vaan PSP:llä. Pitäis varmaan ostaa PS2:lle, niin näkis minkälainen se on koko komeudessaan. Niin tota, mut kuitenkin niin... Katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa, voittaa te tietenkin... kamerakulma! Kamera! Voitte te tietenkin kommenteissa laittaa, mitä mieltä te olette näistä mun pohdinnoista. Mä jo kysyin sit Spyro 1:stä. Mä rupeen huutamaan, koska nää äänet... Nyt tässä ei saa panikoida, kun täällä tapahtuu, niin miljoon... Ai saatana! Nyt alkaa mennä! Niin, totta... Bleh! Bleh! Siellä on sammakko. Niin... Varmaan kaikki spyrot jossakin vaiheessa tulen vetämään läpi. Varmaan myös sen... Ne...
GameCube, ei kun mikä se on? Gameboylle tehdyt pelit. Ei oo Gameboy, kun... Oi, mulla on sama se. Se joku käsikonsoli, joka toimii... Ja nyt me mennään tapaamaan prinsessaa ja prinssi Azraelia. Hi Spyro. Isn't Prince Azrael just the dreamiest? Mä nyt tiedä, se on kissa. Jolla on pääkallo, korvakoru, miehekästä. Azrael says you can have this egg if you don't tell anyone where we went. Mä en tiedä, mihin te ootte menossa. Oh, katsopas muna. Sakura. Geneerisin japanilainen nimi, mikä voit antaa tytölle. Sinne ne menee ratsastavat auringonlaskuun uljaalla moottoripyörällään, jossa oli kyllä kieltämättä hienon näköiset liekit. Ja ylös tämä nyt sujuu tosi hyvin. Puoli tuntia olen tätä pelailua vetänyt. Ehtii varmaan just sopivasti vielä loppubossiinkin. Kerätään nyt ensin täältä kaikki jalokivet. Tuolta toi prinssisammakko. Sammakkoprinssi. Ja sitten tämä. Mysteeri Mikitin pullo. Pelailuista. Pelailuista sitä ja tätä ja tota... Oletatko sä oikeesti, että mä pääsen täältä jotenkin tonne takasi? Juu, älä kuule unta nää. En mä tiedä, en mä uskalla kokeilla. Nyt kyllä maailmassa pelattavaa riittää, mutta mä en vaan osaa päättää, mitä mä niistä pelaisin, niin että ne kiinnostais ihmisiä. Haluan tietenkin tehdä sellaisia pelailuja, joita ei löydy täältä tuupasta, mutta... Mä halusin myös tehdä sellaisia pelailuja, joista mä itse tykkään. Niin tota... No tää Spyro nyt on semmonen, mistä mä tykkään. Ja tota... Kaikki noin, mitä mä mainitsin, niin... En oo kyllä löytänyt hirveästi Let's Playtä niistä. En oo kyllä hakenutkaan. Esimerkiksi löytyykö Jack and Dexter-sarjasta yhdestäkään pelistä, niin läpipelailua? Jos löydätte, niin kertokaa tästä. Minulle. Joo. Pelien lisäksi, niin tota... Mulla olisi harkinnas. Mä haluan kertoa teille kaikille tästä suuresta harkintapäätöksestä, jonka mä aion varmaan toteuttaa. Haluaisin... Varmaan tulen myös hankkimaan tota... Rakkaan uskollisen Xboxini, PlayStation 2ni, Nintendo DSni ja PSPni sekä tietenkin PC:ni rinnalle, niin ton PlayStation 3:n ennen kuin ne tulee ne uudet 8. sukupolven pelikonsolit. Mitä ne sitten ikinä lienevätkään. Odotan sitten niiden kohdalla, että ne vanhenee niin paljon, että mun kukkarolla on niihin varaa. Ai kato, tänne oli jäänyt. Hyvä, että palattiin takaisin. Hyvin tehty, Hermanni. Nyt jatkakaa. Jatkakaa eteenpäin. Wii Uta en aio hankkia, koska Wii... Mä en ole mikään suuri Nintendon kannattaja. Mä oon tainnut mainita tän joskus. Ainoastaan Nintendo DS joskus tulee. Joskus tulee pelattua vain, koska... Se Nintendo 3DS on kans nyt hankintalistalla. Vaan koska se uusi Pokemon tulee. Mut se tulee vasta loppuvuodesta, eli siihen on aika. Se ehtii halventua 10 kertaa. Juu, eli täällä on nyt vain enää se yksi tehtävä tekemättä, ja sitä mä en tee. Välivideoita! Kaikki rakastavat välivideoita. Apology and lunch. Hello, I thought you might be hungry. Thanks! Did you bring any chips? I'm sorry this happened. Onks mä ainoa, että häiritsee niin hirveästi, kun Biancan silmät ei liiku? I had to help Spyro rescue the eggs. You just don't understand. If we don't bring dragons back to this world soon, all our magic will be lost. The dragons used to live here? Yes. This was their original home.
But a long, long time ago, the sorceress banished them to the other side of the world. She didn't realize the dragons were the source of all our magic. Maybe I could convince the dragons to come back, if you let me go. Pitu novellus. I'm sorry, I can't. Hieno lounas muuten, by the way, tommonen geneerinen punainen pallo. En oikein osaa sanoa, että mikä se oikein oli. No jaa, laitan, mun vatsa olisi tullut täyteen. Mun pitää henkilökohtaisesti mennä ja kertoa Hunterille, että se... Tai Spyron täytyy. Minun täytyy Spyron hahmossa mennä henkilökohtaisesti kertomaan Hunterille, että se mahtuisi niiden kaltereiden välistä. Katsotaan, tuleeko näistä life points. Ei tullut. Voi harmin paikka sitten. Ai siitä tuli, hyvä. Matka kohti 50 jatkuu ja vedetään viimeinen kenttä, joka on Firefox Factory. Täältä jää yksi kenttä vetämättä vaan, koska mä en ole vielä avannut sitä apinapoikapelihahmoa, joka on apina. Niin. Mä kuulen, kuinka te tukeudutte nauruun siellä. Kato, vanhoja tuttuja! Greta! Spyro kakkosesta. Silloin te olitte tosin pikkasen... Hei, minne ne teidän Matrix-voimat jäi? No ei sitten. Niin kaikki, jotka on pelannut Spyro kakkosta, niin tietää tän... referenssin. Hanselia... Onkohan se Hansel? On se varmaan Hansel. Hansel ja Greta, niin Hannu ja Kerttu on tosta... Spyro kakkosesta. Vanhoja, tuttuja. Mä muistaakseni toisessa kotimaassa. Pitäis varmaan pelata Spyro kakkostakin joskus, mutta... Etosup! Että mä vihaan näitä. Ai niin, ton sai suunsa. Hehe. Joo. Ninjat on parhaita. Kaikkialla muualla paitsi tässä pelissä, koska... Ne ampuu aseella. Ja ne osuu melkein aina. Noodles! Rupes tekee mieli nuudeleita. Okei. Pitää keittää sitten, kun tää pelailu on loppu. Okei, mites tonne puolelle nyt pääsee? Sut mä haluan varmaan tuhota vähän kauempaa. Mä vaatii sormityöskentelyä. Mä just huomasin, että mä nostelen kauheasti sormia, niin kun mä kääntelen tätä Spyroa tässä. Sen sitä saa, kun pelaa tietokoneella. Kivoja ääniä päästävät noin ninjat, kun ne kuolee. Osu siihen ninjaan, Spyro. Tästä varmaan pääse. Kokeilla. Hop. Hop. Joo. Helposti. Mä kyllä muistan, että mulla oli joku toinen taktiikka joskus, mutta millään muista, mikä se oli. Miksi toinen jalokivien täytyy levittäytyä tuo kilometri kertaa kilometri kokoiselle alueelle, kun ihan vain, että mä tahalla. Tää on aivan varmasti missään jonkun niistä. F you. No mistä toi random ammuskeluääni kuuluu, ei täällä lähelläkään ampuja. Se kuuluu tuot ylhäältä. No shit! Fiksua tulla sieltä alas, kun mä näen sun varjo. Mikä ei muuten tee mitään järkeä, ellei näillä ole sitten tosi litteitä kattolampuja. Eikä se vaan tuu tänne asti. Tietenkin tulee! En halua saada osumaan. Ei! Et saatana ammu.
Te ootte siinä rivissä just sopivasti kuin kolme köyhän talon porsaat. Mä haluan kokeilla yhtä juttu. Käydään hakemassa täältä raketti. Nielaistaan se ja mennään sitten takaisin ja vältetään noita. Noiden iskuja. No niin, sitten tähdätään tarkasti. Haluan tietää, että jos tuo raketti osuu tuo eka, niin meneekö se sen läpi ja noin osuu noin kahteen muuhun. Oi, vaan kaksi ja toisen varmaan rikko vaan. Jep, joo. Munkin maailmassa raketti rikkoo asioita, kun se osuu ihmisen. Sarvi kuonoi mihin lie. Moi, onko sulla jotain sanottavaa? Looks like you'll have to use this cannon to get across here. Simply climb aboard. As for me, I just have to free my mind. Sä et ole vieläkään oppinut sanoa R. Tuu Matrix Ninja! Takaisin sieltä! Anna, mä näytän sulle telemarket. Tuo telemarkki on ollut vielä mitään, mun on parempi! Ai. Voi Spyro, meidän täytyy kyllä nyt treenata tota meidän laskeutumistyyliä. Ei tolla pääse mihinkään arvokisoihin. No, mene! Ninja boksi paskaks niin, että... En mä muista, miten se sanonta menee. Paskaks vai palama? Täältä tulee ninjaa joka vitun kulmasta.